Mutta näiden Fordien esittelyä ja historiaa me kuulemme sitten 11.30, kun kirjailija, toimittaja Olli J. Ojaselle ja kertomaan mielenkiintoista Ford-historiaa läpileikkauksen. Ja nyt tulee hoitajaksi 70 vuotta sitten setorit valloittivat Suomen toista sataa traktoria, eli oliko ihan tarkka luku 144 jossain vaiheessa. Ja nyt jos ajatellaan, kuinka paljon on traktoreita, niin lehmä ja traktori, niin kuin on monessa tilaisuudessa. Ja sitten kun traktorit valloittivat hevosten tilastojen mukaan ensimmäistä kertaa traktoreiden määrä suomalaisilla maatiloilla ylitti hevosten määrä. Hyvät ystävät, noin 12 minuutin kuluttua menemme tapaamaan noita settiä ja kuuntelemaan, mitä he takovat. Settien teltta, valkoinen ja sininen teltta löytyy täältä. Täällä T-paitoja ja lippiksiä ja vähän kaikkia siellä on tarjolla. Masinistikerkyllään kuuluu myöskin John Deere Club Finland ja sitten IHG. Pelaamisen miehet ovat paikalla, siellä on useampaa. Ja sitten Porsche vielä. Mutta sitä pitää aina viisiuttaa. Tämä on pitkä kenttä. Täällä hiekkakentän päädessä on sitten kylmäosuja. Sitten semmoinen melkein unohtunut vaihe Fordin Suomi-historiassa täytyy muistaa. Nimittäin Kokkolasta veljekset Nyberg, Alexander, Fritjof ja Tuur Nyberg. Ne olivat semmoisia reippaita miehiä, jotka olivat monen muun pohjanmaalaisen kanssa menneet Amerikkaan. He olivat USA:ssa just niihin aikoihin, kun Ford oli saanut käyntiin autojen liukuhihnatuotannon. Ja Ford-auto alkoi lyödä itseään todennäköisesti. Saisivatko he Ford-autojen edustuksen Suomessa? No siellä suhtauduttiin ajatukseen myönteisesti, mutta opastettiin, että asiat täytyy käytännössä hoitaa Pariisissa, jossa Fordilla oli silloin semmoinen Euroopan pääasiamies. No, kaksi veljeksistähän palasi sitten suoraan Suomeen. Yksi teki mutkan Pariisin kautta ja sopi siellä sitten jämptimmin Ford-edustuksesta Suomessa. Ja tämä edustus pääsi alkuun Helsingissä avatussa Myymälässä, jonne sitten saatiin ensimmäisen Fordin. Meriveljekset jatkoivat sitten kotikaupungissaan Kokkolassa.
autokauppaa ja Fordin edustusta. No muutamassa vuodessa Ford oli ehtinyt nousta selvästi yleisimmäksi automerkiksi Suomessa. Ja traktoreiden puolella silloin maan suurin koneliike Agros oli kiinnostunut markkinoille tulleen Fordson traktorin myynnistä ja teki sopimuksen saman tien tilasi satamaan ensimmäiseen viralliseen traktoreiden koetukseen, mikä pidettiin syksyllä 18. Niinpä sitten kilpailijaliikkeet saivat aikaan sen, että sen tilauksen loppuerää, eli toiset 75 kappaletta, niiden tuontiluvat peruutettiin ja siirrettiin myöhempiin ajankohtiin. Siinä 20-luvun alussa sitten Fordia ja Fordsonia kaupattiin useammastakin eri liikkeestä. Ajatus oman yhtiön perustamisesta Suomeen virisi siinä 20-luvun puolivälissä. Tuohon aikaan Ford oli selvästi yleisin automerkki Suomessa ja selvästi yleisin traktorimerkki. Suomalainen Ford-yhtiö perustettiin ja aloitti sitten 20-luvun puolivälin tienoilla. Ja semmoinen pieni yksityiskohta siitä ensimmäisestä Ford-liikkeestä ja sen alkuvaiheesta. Kannattaa muistaa, että Henry Fordilla itsellään oli yksi osake tässä Ford Motor Company of Finland-yhtiössä. Ja myöskin Edsel Fordilla oli yksi osake. 98 osaketta oli sitten tällä Ford Motor Company emoyhtiöllä. Mutta Henryllä ja Edselillä oli tosiaan alkuvaiheessa kummallakin ihan oma osake suomalaisessa yhtiössä. 20-luvun mahtiasema autopuolella senkin vahvistui. Että sitä siikaisi jälkeen kokeilemaan. Mä voin pistää yllyttämään. Siihen juuri ei tarvita sitä. Näin kysyä autoja. No. Oli ratkaiseva rooli siinä, että tämmöisiä siitä Ford-yhtiön suomalaisista. Vielä kello 14.30. Ja täällä teema traktoreiden takana tosiaan on näitä